Niin nyt sillä on aika mukavan näköinen askel. Ja nyt seuraavalta isoympyrältä kun tulet, niin katsotaan tästä meidän edestä lävistä ja pyrit pidentämään vähän askelta, mutta kaartoja sitten annetaan vähän pidentää. Noin, hyvä. Hyvä. Ja sitten taas sitä kohti peränantoa. Kisaa ja taivuttaa ulkoa ja ottaa vastaan. Nyt taas lävistäjälle siitä ja pidentäen. Hyvä. Noniin, hyvä. Suoritto ja oikealla pohjalla on taivutus peiliä kohti. Rauhoittuminen. Noin. Ja nyt paikallaan pohkeen väissä. Ja pää suorana. Ulko-ohja. Ja kannat kädet. Lävistä ja vähän pidentää. Ja nyt taas sitten pituushalkasijalle. Ja nyt lyhyen askel, pohkeen väitä. Pidätte suorana oikea laulu. No, oikea laulu. Ulko-ohjalla pitää suorana. Huomaat se. No, se on parempi. Ja nyt katsotaan toiseen suuntaan. Elikkä nyt oikea ohja, vasen pohja. Oikea ohja. No nyt oli jo parempi. Vasemmalla ohjalla taivutus, vasemman pohkeen ympäri. Vasen ohja, vasen pohja. Sellainen voi, että on vaikeaa. No, oikea ohja. Poikitusta. No, ja vasen ohja. Ja kerran vielä poikittiin. Hei, oikea ohja. No, ja sitten peilistä oikea ohja. Koko ajan. Näin lopussa vähän parempi. Polvet kiinni. Ja nyt. No nyt oli suurin piirtein. Mutta sä et kattonut peiliin, et nähnyt, että miten se onnistuu. Ja tänne peilissä koko ajan. Ja ulkopohja vastassa. No niin, suurin piirtein. Hyvä. Sitten täytyy valmistella aina se ympyrälle lähtö. Taipuneena ja lyhyen askelena. No, ja nyt sitten palaa sieltä uralle ja teit 10 metrin voltti. Ihan uralta alkaen. Iso ympyrälle. Niin valmistele volttijättejä se niin, että se ei kaadu sisäpohjetta vastaan. No nyt oli vähän parempi. Kannat kädet. Älä vie kättä sivuun. Kannat kädet. Puolipidätteitä ja... No niin, nyt oli vähän parempi jo. Ja sitten seuraavan kerran teit 10 metrin suoralla hevosella. Käyntiin.